Mut aluisin vähän puhua, mitä ajatuksia ja tämmösiä mulle heräsi tosta reissusta. No, täytyy sanoa, että se oli aika ahdistava paikka. Ja nyt en tosiaankaan puhu mistään sellaista, mua vähän ahistaa tyyppisestä. Vaan ihan oikeasti, kun mietti, mitä kauheuksia siellä on tapahtunut ja siellä on kuitenkin yli 1 000 000 ihmistä järjestelmällisesti ja systemaattisesti ja saksalaisen tehokkaasti viety henki näiltä, niin se on jotain niin järkyttävää ja se esimerkiksi mulle ehkä pahin paikka oli nähdä se yksi seinä, mitä vasten on etenkin naisia ammuttu. Ja sitten tietenkin se alkuperäisen pikku Auschwitzin säilynyt kaasukammio ja erityisesti ne uunit. Mä en pystynyt hirveän tarkasti katsoa niitä uuniluukkuja. Mun oli pakko kääntyä pois. Ja no siellä isompi leiri, mikä on se Auschwitz-Birkenau, mikä rakennettiin myöhemmin. Niin sieltähän ne kaikki kaasukammiot ja krematoriot on tuhottu niin kuin natsien itsensä toimesta juuri ennen kuin, niin kuin se leiri hylättiin, koska he ties, että neuvostojoukot on lähellä. Ja siellä oikeastaan ainoa mikä oli se, niin oli se valtava koko sillä alueella. Et mietit, siellä oli kuitenkin jonkun verran säilynyt parakkeja. Puiset parakit oli aika pitkälti tuhoutunut, mutta kun jokaisessa tiiliparakissakin on ollut noin 800-1000 ihmistä yhdessä, ja sitten kun niitä oli siinä lukuisia, niin kun pitkät rivistöt, monta sataa metriä, ja sitten ne rauniot niistä puisista parakeista, missä niissä on ollut semmoista 600-800 ihmistä sisällä, ja niitäkin raunioita oli vaan monta sataa metriä joka suuntaan. Täytyy sanoa, että se pienempi Auschwitz, tämä alkuperäinen, niin siinä oli niin kuin pientä inhimillisyyttä siinä mielessä, että siellä oli esimerkiksi isoja puita. Ja se oli jotenkin niin kuin... Siellä tuli vähän semmoisen lämminhenkisempi vaikutelma, jos näin nyt voi edes keskitysleiristä sanoa. Siis se näytti niin kuin melkein joltain tavalliselta sotilas alueelta, kasarmirakennuksilta, tämmöisiltä. Mutta tietenkin, mitä kauheuksia se on sitten kätkenyt sisälleen. Mutta sieltä tuli semmoinen olo, että ei ole haluttu ihmisiä systemaattisesti massoittain ja joukoittain tappaa, kun mikä taas on ollut tämän ison Birkenaun idea, mikään muu kuin vaan systemaattinen isojen joukkojen tappaminen. Niin se oli se, mikä niinku järkytti sitten siellä Birkenaussa kaikista eniten saksalaisella tehokkuudella, vaan jos oli väärä mielipide, jos oli väärä usko, niin perusteltiin, että on eri rotua ja vaan tapettiin. Niin se oli mun mielestä todella järkyttävää. Ja me, kun mentiin sinne, niin me näytettiin siinä bussissa tämmöinen tunnin mittainen suurin piirtein dokumenttifilmi. Vähän alle. Ja siinä esimerkiksi just niin kuin kerrottiin, miten se tavallaan se tilanne meni niin pitkälle, että sitten tuli nämä systemaattiset tappamiset, niin vielä 30-luvulla niin sanottiin, että älkää olko tekemisissä niiden kanssa, juutalaisten kanssa, älkää puhuko niille, älkää käyttäkö niiden palveluja, älkää myykö niille mitään. Eli niin kuin tavallaan haluttiin osoittaa, että noi on väärää mieltä ja noiden kanssa ei kannata olla tekemisissä ennen kuin sit se tilanne eskaloitui siihen systemaattiseen tappamiseen. Ja tästä niin kun, no mitä se opas sanoi ihan lopuksi meille, koska Auschwitz-Birkenau, tämä koko kompleksi avattiin niin muutama vuosi sen koko sodan jälkeen niin turisteille. Ja ne ekat oppaat siellä on ollut itse niitä selviytyjiä, niin se viesti, joka kulkee tavallaan opas sukupolvelta toiselle, on se, että historia toistaa itseään, ellei siitä historiasta opi jotain. Niin mun mielestä toi on niin kuin tosi tärkeä viesti jokaiselle meistä,
ja ymmärtää se, että mitä siellä on tapahtunut ja kuinka systemaattista ja laaja-alaista se on ollut. Ei niin kuin tosiaan, mun mielestä ei ole ok, että jos nykyaikana vaikka oot vähän eri mieltä jonkun kanssa ja alat vaikka sitä kuuluisaa natsikorttia heiluttelemaan, se on niin totaalisen väärin noita kaikkia uhreja kohtaan. Ne kaikki kauheudet, mitä tuolla on tehty, niin älkää please ikinä haukkuko ketään natsiksi. Ei ikinä. Mutta elämä jatkuu, niin kuin sanotaan, ja historiasta otetaan opiksi. Ja täytyy, kun päivä ei ole vielä hirveän pitkällä, niin mennä etsimään nyt jotain lounasta ja syömistä ja vielä vähän katsella tämänkin päivän osalta lisää tätä kaupunkia. Mutta joo, varmaan ajatukset tulee olemaan vähän synkissä tunnelmissa tässä niin kuin pitkin päivää.